Mikahan oli aivan loistava kaveri niin siellä reissussa seurana. Toki sitten myöskin niin hyvin pitkälti tiesi mitä tahtoi, ja Mika oli sekä syvällinen keskustelija että hauska viihdyttäjä, että pystyy kyllä olemaan molemmissa rooleissa. Että sitten kun lähdettiin yhdessä treenaamaan, mitä me tehtiin paljon, niin sitten ei ollut aina välttämättä kovin hauska viihdyttäjä ainakaan, että sitten yleensä mentiin. Että varmasti muisti rankasta toista, jos toisella sattui olemaan vähän heikompi päivä. Kyllä sen verran muistan, vaikka nyt niin ehkä kisojen aikana toisten tekemisiä tuu valtavasti seurattua, mutta että kyllä sen näki, että se niin kuin Mikalle henkisesti oli todella raskas tehdä niitä päpäätöksiä, että uskaltaako lähteä ladulle vai ei, koska ei tuntenut oloaan 100% hyväksi, että oli kuitenkin aina semmoista isompaa tai pienempää flunssaa taustalla. En nyt osaa arvioida, mutta tietysti Salt Lake City hämötti siinä lähellä, ja olisi varmasti ollut Mikalle todella hyvä kilpailupaikka, koska hän oli myöskin niitä todella hapenoton osalta niin maailman kaikkien aikojen huippukavereita, ja sinne ylös korkealle raskaisiin maastoihin, niin nehän olisi ollut Mikalle kuin unelmaa semmoiset kisat.